Moikka! Tuli sitten ostettua tommonen lumikone. Ajattelin, kun se tulee kumminkin luminen kesä, niin tuo saa juhannusaattona sitten tehdä lumitöitä hytillisellä vehkeellä. Vai muistankohan mä nyt taas väärin jotain asioita? Taitaa ollakin isäntä tos, joka sen traktorin omistaa. Joo, naapuri oli ostanut uuden traktori, taikka tommosen, no onhan se nyt hälle uusi ainakin, niin tuo tuli sitten näytteä. Vähän nyt koitin juksat. Joo, kerro nyt jotain. En mä tiedä, mitä sitten osaa sanoa. Tommonen vanha valmetti. Niin. Kai sillä nyt hetken aikaa taas. Tunteja on. Minkä verran on tunteja? 9000. 9000 tuntia. Nelipyttynen ja... Eikö se niin oli? Joo. Joo, semmoista. No, eipä tässä muuta. Moikka!